Moi oloi ja tervetuloa katsomaan mun videota. Mun piti vähän kovempaa laittaa, kun mun ääni ei kuulu, joten mun ääni ei saata kuulua tässä videossa niin hyvin. Ja mun muistaakseni me käytiin nyt tää, tai no mä jäin tähän leveliin, missä pitää kerätä taas gemejä. Mun pitää enää saada 15. Ehkä mä vaan voin kerää näitä alusta asti näitä gemejä. Voitte taas kelata näitä mainoksia tässä niin paljon kuin pystytte, sillä aina näissä Mindblastin pikkukuvissa on ollut mainos. Se jää aina siihen mainokseen sellainen. Hei, kato kun mä oon mainos, niin mä jään aina tehen, kun tää on mun pikkukuvapaikka. No nyt mä osaan ainakin, jos me pelataan tietokoneella, niin mä osaan laittaa pikkukuvan, että ei enää huolta mainos pikkukuvista sitten tietokoneella pelaajalle. Sitten kun pelaan tietokoneella. Tänään tulee tosiaan, en tiedä julkaistaanko tää video samana päivänä, mutta tänään tulee tosiaan yhdeltä mun ensimmäinen ensiesitys. Jos tää tulee tänään, niin käykää kattoo se. Mä pääsen just kattoo sen, koska mä en oo itekään kattonut, mikä se video on. Sellain kiva. Mä tuun varmaan kuolee. Oho. Hups! Crystalborn, Heroes of Fate. Download and play now. Free from the App Store. Tai no mä yritän sellainen, että te pystytte kuuntelemaan mua. Mutta tää ei varmaan mene hyvin, tuolla ei oo mitään, koska toi on kolo ja nyt mä lähden. Apua! Apua! Noin. Se oli ihan hyvä. No voi vitsit. Tää nyt käydä uudestaan se. No. Ja nyt mä käyn. Thanks the rubines. Ja täällä on mun uusi tollanen. Mä en tiedä mitä mä tein väärin. Tää on mun mielestä ihan oikein tää kenttä, että miksi tämä kenttä ei päästä minua. Pitääks mun mennä tosta? SpongeBob, Cure Pants. Tää oli pelottavaa. Mä löysin kaikki gemit. Vähänkö tää on ärsyttävää? Hän lisää. Draw a weapon. En dravaa nyt mitään weaponia. Hei, be sure to have a note chems to assess the next area. Jena, mulla on 64 ja tähän tarvitaan 5 gemiä, joten jei. Sitten, siihen TNT. Ja tonne TNT. Kuinka moni katto Oscar Gaalan tänä yönä? Mä en katsonut, koska en jaksanut. Apua, mä tarviin tollasen TNT. Hei, tuolla on jotain apua. Hetkona. En mä tarvi. Oho. Kun mä voin mennä tohon ja se räjäyttää nuo kivet tosta. No voi vitsi, tää meni nyt huonosti uudestaan.
Tässä menee sit ikuisuus näitä mun levelien kanssa. Koska pitää saada kaikki gemit. Ja me ollaan täällä aloitusleveleillä, eli ihan kiva. Voitte seurata näitä Mind Blastia ja Super Cat Tales 1 ja 2 ja Wizard Tower ja mitä näitä Neudynaisen pelejä onkaan, niin YouTube-kanavalta. Se on mun mielestä ihan sairaan hyvä tuba ja tekee hyviä videoita. Mene. Noin. Ja sitten noin. No niin, se meni täydellisesti. Oh no, ei tullut sitä James Bond. Oh no, mulla ei oo siellä. I need TNTs. You're back. You're back. Hei. Ei mennyt oikein sen kohdalla. Come back. What? No, mulla ei oo mitään TNT:tä, katsotaan mitään enää. How I... En paina. Kelatkaa mainokset! Se mun ensiesitys on siis tietokoneella. Video mä kuvasin screen recorderilla. Se kestää 3 minuuttia ja se on vaan sellaista säätelyä. Siinä ei ole yhtään peliä, mutta näette ainakin ekaan tietsikkavideon. Eli menkää kattaa! No niin, ja me jatketaan täällä Mind Blastin. Meidän pitää vaan saada tämä leveli, niin sit mä oon. Mä menen alle. Se ei saa mennä tohon. Se pitää mennä yhtä ylemmäs. Hyvin viehättävä kiljunta. Hyvin viehättävä kiljunta. Ai se osui siihen just. Let's run. Ai, siellä on uudet. Niin. Mene. Kaada se. Ja Super Cat Tales 2 uutta päivitystä. En tiedä milloin se tulee kuitenkin tänä vuonna, ettei tarvitse taas uutta vuotta ottaa sellainen. Oho. Yes. Tämän yhden takia. Mene! Se on tarpeeksi potkuvoimaa se TNT. Ja nyt me ei menetä tuopetakaan! Niin, ja sen pitäisi ottaa nyt ne molemmat siitä samalla, niin ei tarvi alkaa taas säätelemään niin kuin viime kerralla. No niin, ja let's go in there. Ai, siellä on batteri. Onneksi mä kävin hakee sen, koska minulla on vähän ongelmia.
No niin. No niin, wow! Oi vitsit. No, me ei vedetä tätä kenttää läpi. Tää video oli tässä. Tää oli tällainen mini video. Me nähdään ensi videossa. Tää pitää ottaa kovalla äänellä. Tykkää, jos tykkäsit tästä videosta, tilaa, jos tykkää tällaisesta sisällöstä. Ja jos oot tilannut, niin paina kelloa. Joten tää video oli tässä. Nähdään ensi videossa. Moi moi!